Tänään on aiheena pelastusvarmuus ja se on roomalaiskirjeen 5. luvussa jakeet 1 ja 21. Ja ensimmäinen jae kuuluu näin. Uskosta vanhurskautettuna meillä on siis rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Tässä sanotaan nyt, että me ollaan jostakin tultu ja mennään johonkin ja nyt mennään muutokseen. Ja me ollaan siirrytty syntisestä vanhurskautetuiksi. Ja vanhurskaudessa tapahtuu rauha, tulee rauha Jumalan kanssa. Ja Jumalalla on tällainen järjestys, että hän ensin vanhurskauttaa ja sitten aloittaa meidän pyhityselämä kohti Kristusta ja meidän kasvumme. Kun monessa muussa uskonnossa täytyy ensin suorittaa, pitäisi pystyä tekemään ensin teoilla osoittaa Jumalalle, että minä olen hyvä ja täydellinen, ja sen jälkeen voi seurata jotakin hyvää. He uskovat, että sitten voi olla mahdollinen pelastusvarmuus, mutta sekään ei ole varma edes silloinkaan. Mutta Jeesusta seuratessa on aivan toisin asiat. Ja Raamattu opettaa aivan toisin. Tästä me saamme olla iloisia. Ja suhde muuttuu Jumalaan tässä kokonaisvaltaiseksi. Ja se vaikuttaa meidän elämään ihan kaikessa. Se vaikuttaa meidän vapaa-ajalla, meidän työelämässä, arjessa, ihmissuhteissa, valinnoissa, ihan kaikessa. Hän tulee kaikkeen mukaan ja hän haluaa johtaa meitä ihan kaikessa. Vanhurskauttaminen on myös irti pääsemistä sellaisista asioista lopultakin, mitkä on sitonut meitä tai meidän matkallemme tullut joko ihan lapsuudesta asti, koko meidän, voi olla sieltä äitin kohdusta asti, asioita, mitä on meistä riippumattomia asioita ja tähän hetkeen asti, niin Herra, tässä vanhurskauttamisessa tapahtuu Herran vapautusta ja rauhan tulemista. Psalmissa 8.5 sanotaan, että 11. Armo ja totuus tapaavat toisensa, vanhurskaus ja rauha suutelevat toisiaan. Ja Jesaja 53.5 sanoo, mutta häntä, siis Jeesusta, haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha. Ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Hän tahtoo parantaa meitä ja hän on sen parannuksen suorittanut siellä ristillä jo. Hänet on runneltu siellä. Sitten mennään eteenpäin. Jakeeseen 2. Meidän kerskauksemme aiheita. Hänen kauttaan me olemme päässeet uskossa tähän armoon, jossa me nyt olemme. Hänen kauttaan me olemme päässeet uskossa tähän armoon, jossa nyt olemme, ja meidän kerskumisemme aihe on Jumalan kirkkauden toivo. Armoa on se, kun ilman omia, minkäänlaisia tekoja saamme rauhan Jumalan kanssa. Se on armoa. Tämä saadaan vastaanottamalla sovitus. Sovitus on lahja Jumalalta. Ja mitä siinä sovituksessa ja mitä siinä lahjapaketissa sitten on, joka meille annetaan, on usko Jeesukseen. Usko Jumala. Roomalaiskirje 10 sanoo näin, että sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan.
tulee sydämen usko. Mikä on sitten meidän kerskauksemme, riemumme ja ilomme? Tässä sanottiin, että Jumalan kirkkauden toivo. Tämä toivo ei ole mitään haaveilua, se ei ole toiveajattelua, vaan sanan pitämistä totena, niin kuin Jumala sanassaan sanoo, ja luottamista siihen. Hebrealaiskirje 1 ja 3 sanoo näin. Poika on Jumalan kirkkauden säteily ja hänen olemuksensa kuva, ja hän ylläpitää kaikkea sanansa voimalla. Toimitettuaan puhdistuksen synneistä hän on istuutunut majesteetin oikealle puolelle korkeuksissa. Poika Jeesus on Jumalan kirkkauden toivo. Hän istuu Isän Jumalan oikealla puolella. Sitten toinen aikakirja 7:3 sanoo näin. Ollaan tilanteessa siellä, missä temppeliä vihitään käyttöön, otetaan käyttöön, ja Salomo rukoilee siellä Jumalaa edessä, ja sitten hän tulee rukoilee israelaisten kanssa, koko kansan kanssa yhdessä, ja sitten täältä tällaiset sanat tulee. Kolmas jae, toinen aikakirja 7:3. Kun kaikki israelaiset näkivät tulen lankeavan alas ja Herran kirkkauden olevan temppelin yllä, he polvistuivat kivetyllä pihalla maahan kasvoilleen ja kumarsivat ja ylistivät Herraa sanoen, hän on hyvä, hänen armonsa pysyy ikuisesti. Kun Jumalan kirkkaus ilmestyy, niin ihmiset muuttuu. Aletaan antaa Jumalalle kunniaa ja palvotaan häntä. Sitten Jumalan kirkkaudesta vielä sen verran luen toisesta Mooseksen kirjasta. Toisessa Mooseksessa 33 ja 18. Kun Mooses haluaa nähdä Herran kirkkauden, silloin hän sanoi, Mooses sanoi Jumalalle, anna siis minun nähdä sinun kirkkautesi. Ja Jumala vastaa, hän vastasi, minä annan kaiken ihanuuteni käydä sinun ohitsesi ja huudan nimen Herra sinun edessäsi. Ja minä olen armollinen, kenelle olen armollinen, armahdan ketä armahdan. Ja hän sanoi vielä, sinä et voi nähdä minun kasvojani, sillä ei kukaan, joka näkee minut, jää eloon. Sitten Herra sanoi, katso, tässä on paikka minun läheisyydessäni. Astu tuohon kalliolle. Ja kun minun kirkkauteni kulkee ohitse, asetan minä sinut kallion rotkoon ja peitän sinut kädelläni, kunnes olen kulkenut ohi. Kun minä sitten siirrän pois käteni, näet sinä minun selkäpuoleni, mutta minun kasvojani ei voi kenkään katsoa. Herra sanoo Moosekselle, että katso, tässä on paikka minun lähelläni. Samaten Herra sanoo meille tänä päivänä, katso, minä olen sinun lähelläsi, minä olen sinun sydämessäsi Pyhän Hengen kautta, minä olen sinua lähellä. Hän on vielä lähempänä meitä, kun seuraamme Herraa, kun Mooses pääsee se olemaan Herraa lähellä. Ja Mooses näki vaan selkäpuolelta Herraa, koska häntä ei voinut nähdä. Mutta elämä muuttuu ihan varmasti, kun me saamme, mitä enempi me saamme ja lähemmäksi päästää Herraa. Sitten jae 3. Mä luen tästä tämä kolme. Roomalaiskirjeen tästä 5. luvusta 3-5.
Eikä ainoastaan se, vaan me kerskumme myös ahdistuksissa. Tietän, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä, kärsivällisyys koetuksen kestämistä ja koetuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei tuota pettymystä, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Ahdistuksesta kärsivällisyyteen, kärsivällisyydestä koetukseen kestämiseen, koetukseen kestämisestä toivoon. Toinen korintolaiskirje 4:17 sanoo, että tämä hetken kestävä kevyt ahdistuksemme tuottaa määrättömän ikuisen kirkkauden meille. Ja vielä tuohon äskeiseen kirkkauden läsnäoloon ja kokemisen ja Jumalan palvontaan, kun me saamme siinä olla ja elää, niin meidän murhemme muuttuvat pienemmiksi. Meidän kärsimyksemme ovat sellaisia, että me selvitään niistä. Meidän murhemme on sellaisia, että ne asiat hoituu Jumalan antamalla tavalla ja me luotamme siihen enempi. Neljäs jae, kärsivällisyys, koetuksen kestämistä ja koetuksen kestäminen toivoa. Hebrealaiskirjeen 10. luvussa 32 ja 39 sanotaan näin, että muistakaa menneitä päiviä, jolloin te valoon päästyänne kestitte monet kärsimysten aiheuttamat kamppailut. Toisaalta teitä häpäistiin ja ahdistettiin kaikkien katsellessa. Toisaalta taas olitte niiden kohtalotovereita, jotka kokivat samaa. Te kärsitte yhdessä vankien kanssa ja iloiten hyväksyitte omaisuutenne ryöstön, sillä te tiesitte, että teillä on parempi omaisuus, joka pysyy. Älkää siis heittäkö pois rohkeuttanne, jonka palkka on suuri, sillä te tarvitsette kestävyyttä, että täyttäisitte Jumalan tahdon ja saisitte sen, mikä on luvattu. Vielä vähän aikaa, aivan vähän, niin saapuu hän, joka on tuleva. Eikä hän viivyttele. Minun vanhurskaani elää uskosta, mutta jos hän vetäytyy pois, ei minun sieluni mielly häneen. Me emme ole kuitenkaan niitä, jotka vetäytyvät pois ja joutuvat. Me emme ole kuitenkaan niitä, jotka vetäytyvät pois ja joutuvat kadotukseen, vaan niitä, jotka uskovat sielunsa pelastukseksi. Odotus tulevasta voittaa edessä olevat koetukset. Tässä sanottiin, teitä häpäistiin ja toisaalta te olitte kohtalotovereita ja kärsitte yhdessä vankien kanssa. Näitä kaikkia me voidaan tehdä ja kokea siinä toivossa, joka meissä elää Jeesuksen Kristuksen kautta. Sitten jae 5. Mutta toivo ei tuota pettymystä, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Toinen korinttolaiskirje 1:22 sanoo, että hän on myös painanut meihin sinenttinsä ja antanut meidän sydämiimme vakuudeksi hengen. Ja 1:19 sanoo, että vai ettekö tiedä, että teidän ruuminne on Pyhän Hengen temppeli, hänen, joka asuu teissä ja jonka olette saaneet Jumalalta. Te ette ole itsenne omat. Me emme ole itsemme omia, kun me seuraamme Herraa. Pyhän Hengen temppeli, Pyhä Henki asuu meissä, sinussa ja minussa. Hän asuu sydämessä ja valtaa sydämemme.
Sitten jakeet 6-8. Kun olimme vielä heikkoja, Kristus kuoli oikeaan aikaan jumalattomien puolesta. Tuskin kukaan on valmis kuolemaan jonkun vanhurskaan puolesta, vaikka hyvän puolesta joku kenties uskaltaakin kuolla. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me vielä olimme syntisiä. Kun olimme vielä heikkoja, Kristus kuoli oikeaan aikaan jumalattomien puolesta. Ihmisestä ei ollut eikä ole vapauttamaan itseänsä synnistä Jumalan edessä. Jae 7. Tuskin kukaan on valmis kuolemaan jonkun vanhurskaan puolesta, vaikka hyvän puolesta joku kenties uskaltaakin kuolla. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me vielä olimme syntisiä. Hyvän edestä mahdollisesti joku uskaltaa kuolla, jos tiedetään, että joku on varmasti hyvä ja on sellainen henkilö. Mutta syntisten, pahantekijöiden, murhaajien, pilkkaajien ja mitä kaikkea pahuutta sitä onkaan, niin niiden edestä Jeesus kuoli, oli valmis kuolemaan, joka ainoan ihmisen edestä. Niin paljon hän rakasti ihmistä ja ihmisiä. Jumala saattaa yhteen hänen rakkautensa meihin, ja tämä rakkaus pysyy voimassa. Jakeet 9-11. Paljon ennemmin me siis nyt, kun olemme vanhurskautettuja hänen veressään, pelastumme hänen kauttaan vihasta. Jos me silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan. Hänen poikansa kuoleman kautta paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitettuja. Emmekä ole ainoastaan sovitettuja, vaan vieläpä me kerskumme Jumalassa Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta olemme nyt saaneet sovituksen. Nyt kun olemme siirtyneet syntisistä armahdetuiksi, ennen olimme syntisiä, nyt ollaan armahdettuja syntisiä Jeesuksen veren kautta. Tähän yksi esimerkki englantilaisesta poikakoulun johtajasta tai poikakodista oli sellainen poika täällä koulussa, joka oli niin pahan pänttäneen ja teki kaikkia konnuksia ja mitä nyt pojanviikarit voi tehdäkään. Ja ei millään ei saanut tämä johtaja poikaa kuri. Ja ei ollut enää mitään keinoa tälle pojalle tehdä, niin sitten tämä johtaja otti vielä viimeisen keinon ja sanoi pojalle, jutteli tämän pojan kanssa ja sanoi hänelle, että mulla on vielä yksi keino, mutta siihen minä tarvin sinun suostumukseen. Poika kysyi, että no mikä se on? Minä adoptoin sinut. Sinä otat minun sukunimeni, sinä tulet minun luokse asumaan, sinä kuulut tähän perheeseen ja sinä kannat minun nimeäni sitten tästä eteenpäin. Ja poika suostui siihen. Ei pojasta täydellinen tullut sen jälkeenkään, mutta aina kun poika teki jotain väärää, hän tiesi, kenen nimeä hän kantaa, mihin kotiin hän kuuluu. Hänellä on paikka, hänellä on koti. Ja hän sai nousta siitä aina uudelleen. Tämä kuvaa hyvin siitä, kuinka me saadaan, on lähdetty uskottu Jeesukseen ja Pyhä Henki on tullut meihin ja me saadaan kantaa Kristuksen nimeä
me saadaan olla Kristuksen seuraajia. Vaikka me kompuroidaan välillä ja epäonnistutaan, niin me noustaan jälleen ja me kannamme hänen nimeä ja hän noustaa ja auttaa meitä pyhän henkensä kautta. Sitten tässä puhuttiin Jumalan vihasta. Oletko miettinyt koskaan Jumalan vihaa? Mitä on, kun Jumala vihaa? Jumala sitten, kun hän vihastuu. Hebrealaiskirjeen 10. luku 31 sanoo, että kauhistuttavaa on langeta elävän Jumalan käsiin. Kuka voi kestää Jumalan vihaa? Sefania 1:12-17 sanoo, siihen aikaan minä tutkin lampuilla valaisten Jerusalemin ja rankaisen niitä miehiä, jotka makaavat rauhassa pohjasakkansa päällä ja sanovat sydämessään, ei Herra tee hyvää eikä pahaa. Heidän omaisuutensa ryöstetään ja heidän talonsa jäävät autioiksi. He rakensivat taloja, mutta eivät saa asua niissä. He istuttivat viinitarhoja, mutta eivät saa juoda niiden viiniä. Lähellä on Herran suuri päivä. Se on lähellä. Se rientää nopeasti. Kuule Herran päivän ääntä. Silloin sankarit huutavat surkeasti. Se päivä on vihan päivä, hädän ja ahdingon päivä, tuhon ja hävityksen päivä, pimeyden ja synkeyden päivä, pilven ja sankan sumun päivä, pasunan ja sotahuudon päivä, varastettuja kaupunkeja ja korkeita muurin torneja vastaan. Minä saatan ihmiset ahdinkoon niin, että he kulkevat kuin sokeat, sillä he ovat tehneet syntiä Herraa vastaan. Heidän verensä vuodatetaan kuin tomu ja heidän sisäelimensä kuin ulosteet. Heidän hopeansa ja kultansa eivät voi heitä pelastaa Herran vihan päivänä. Hänen kiivautensa tulesta palaa koko maa. Lopun, äkki lopun, hän tekee kaikista maan asukkaista. Ja vielä ilmestyskirja 6.15 sanoo näin. Maan kuninkaat, ylimykset ja sotapäälliköt, rikkaat ja väkevät, ja kaikki orjat ja vapaat kätkeytyivät luolin ja vuorten uumenin ja sanoivat vuorille ja kallioille, kaatukaa päällemme ja kätkekää meidät valtaistuimella istuvan kasvoilta ja karitsan vihalta, sillä heidän vihansa suuri päivä on tullut. Kuka voi sen kestää? Ei kukaan ilman Kristusta. Jo silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, 10. jae. Jos me jo silloin, kun vielä olimme Jumalan vihollisia, tulimme sovitetuiksi hänen kanssaan, hänen poikansa kuoleman kautta, paljon ennemmin me pelastumme hänen elämänsä kautta nyt, kun olemme sovitettuja. Nyt, ei eilen, eilinen on mennyttä, tänään, nyt me ollaan sovitettuja, kun me seuraamme Herraa. Nyt on pelastuksen päivä tänään. Tänään me saadaan tulla Herramme eteen. Tänään me saadaan kysyä johatusta. Nyt, tänään. Herra on meidän kanssamme. Hän elää. Emme palvele elävää, että kuollutta Jumalaa, vaan elävää Jumalaa. Jumala itse teki sovinnon Kristuksessa ihmisen kanssa. Jumala itse Kristuksessa teki sovinnon. Toinen korinttolaiskirje 5:18-19. Kaikki tämä on Jumalasta, joka Kristuksen kautta on sovittanut meidät itsensä kanssa ja antanut meille sovituksen viran.
Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut ihmiselle heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Vanhurskauttaminen on oikeuden edessä olemista. Toivon, että tämän tunnin jälkeen sä voit sanoa, mitä vanhurskauttaminen on, ja ymmärtää sen. Vanhurskauttaminen oikeuden edessä olemista. Kun me olemme eräänä päivänä Jumalan edessä Jeesusta seuranneina, meidät julistetaan syyttömäksi. Syyllinen saa anteeksi. Me ollaan syyttömiä. Tämä tapahtuu, koska Kristus meni ristille, vuodatti verensä meidän syntiemme edestä. Meidän ollessamme vielä Jumalan vihollisia, Kristus kuoli edestämme ja haudattiin. Mutta nousi ylös kuolleista, jotta saamme elää ylösnousemuselämää hänessä. Kristukseen uskovina kuolemasta elämää. Siirrymme kuolemasta elämään. Hengellisestä kuolemasta elämään. Jumalan vihollisuudesta sovituksessa pelastetuksi. Ja 11. Emmekä ole ainoastaan sovitettuja, vaan vieläpä me kerskumme Jumalassa, Herrassamme, Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta olemme nyt saaneet sovituksen. Milloin? Nyt. Tänään. Se on voimassa. Se pitää. Se on luja. Meidät on ankkuroitu häneen. 1 Korintolais 1:31 sanoo, jotta tapahtuisi niin kuin on kirjoitettu, joka kerskaa, kerskatkoon Herrasta. Jeremia 9:23 sanoo, jos joku kerskuu, kerskukoon siitä, että hänellä on ymmärrystä, ja että hän tuntee minut, Herran, joka toimin uskollisesti, oikeudenmukaisesti ja vanhurskaasti maan päällä. Sillä sellainen on minulle mieleen, sanoo Herra. Meidän ilomme, meidän riemumme, kerskauksemme saa olla, että me tunnemme hänet. Ainoan Herran, ei ole toista Herraa, joka toimii uskollisesti ja oikeudenmukaisesti. Koska se on hänelle mieleen, Herralle mieleen, että hän on totuudellinen. Hän ei voi valehdella, sanoo hebrealaiskirje. Ja jälleen tässä oli sana nyt tässä jakeessa 11. Nyt, tänään. Se on voimassa, pidetään voimassa. Eletään siitä, vahvistutaan siitä, ollaan siinä. Jakeet 12-14. Sen tähden niin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin myös kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat tehneet syntiä. Olihan synti maailmassa jo ennen lakia, mutta missä lakia ei ole, siellä ei lueta syntiäkään. Kuitenkin kuolema hallitsi Aadamista Moosekseen asti myös niitä, jotka eivät olleet tehneet syntiä samalla tavoin kuin Aadam rikkomuksellaan. Hän on sen esikuva, joka oli tuleva. Aadam muistuttaa meitä synnin seurauksista. Ja tässä puhutaan Aadamista, niin täytyy sanoa, että Aadam edustaa koko ihmiskuntaa, että ei vain pelkästään yksi ainut Aadam, vaan koko ihmiskunta hänen kauttaan sitten. Mitä siellä oikein tapahtui alussa, kun luoti Jumala puhu miehelle? Silloin ei ollut vielä naista, joka myöhemmin tuli Aadam ja Eeva sitten, mutta niin Jumala sanoi miehelle, että älä syö hyvän ja pahan tiedon puusta.
Vastuu oli annettu miehelle. Silloin ei ollut vielä naista ollenkaan, mutta sitten Jumala loi, näki, että miehellä ei ole hyvä olla, että mies tarvii apua, niin kuin me tiedetään. Ja Jumala loi miehelle avun miehen kylkiluusta, naisen. Mutta nainen otti sen hedelmän sieltä hyvän ja pahan tiedon puusta ja antoi sitten sen miehelle. Mutta sitten myöhemmin, kun Jumala käyskenteli jälleen paratiisissa ja halusi seurustella siellä ihmisten kanssa, niin ketä hän huusi sieltä? Miestä hän jälleen huusi. Missä olet, mies? Jumala kysyy siellä. Vastuu on miehellä. Niin se on vieläkin avioliitossa. Mies on perheen pää. On sitten tehtävät millaisia tahansa perheen kesken, mutta vastuu on miehellä. Mitä Aadam olisi pitänyt tehdä? Tehdä parannus ja pyytää anteeksi, eikä se alkaa selittelemään ja vierittämään syytä toiselle. Aadamin kautta kuolema on siis tullut kaikille, kaikkien ihmisten osaksi. Kaikki ovat syntiä tehneet. Vaikka ihmiset olisivat valmiita maksamaan, ohittamaan kuolema, tekemään mitä tahansa, jotta pysyisi nuorena, kauniina, komeana. Mutta jokaiselle kuolemaa tulee jonain päivänä. Toisille se voi tulla ennemmin ja toisille myöhemmin. Synti vie pikkuhiljaa, palaa kerrallaan eroon Jumalasta. Ei hän tule ilmoittamaan, että tässä minä synti tuun ja tuhoan sinun elämässäsi. Ei, hän tulee. Onko Jumala sanonut? Tästä voi vähän ohittaa, mennä ohituskaistalta. Roomalaiskirje 6.23 sanoo, sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Synnin palkka on kuolema, Jumalan armolahja toisaalla iankaikkinen elämä. Minkä Aadam särki, sen Jeesus korjasi. Jeesus korjasi sen. Alussa ei ollut syntiä, vaan synti tuli ihmisen teon kautta. Ja 13. Olihan synti maailmassa jo ennen lakiakin, mutta missä lakia ei ole, siellä ei lueta syntiäkään. Job sanoo 27 ja 6. Pidän kiinni vanhurskaudestani, enkä hellitä. Yhdestäkään elämäni päivästä ei oma tuntoni minua soimaa. Jokaisella ihmisellä on ollut oma tunto ihan alusta asti, luomisesta asti. Kain tappoi Aabelin ennen lakia. Mooseksen laki tuli myöhemmin, mutta Kain tappoi Aabelin. Silti Kain sanoo, että syyllisyyteni on suurempi kuin että kantaa sen voisin. Eli syyllisyys tunnettiin silloinkin. Ja 14. Kuitenkin kuolema hallitsi Aadamista Moosekseen asti myös niitä, jotka eivät ole tehneet syntiä samalla tavoin kuin Aadam rikkomuksellaan. Hän on sen esikuva, joka oli tuleva. Aadam oli esikuva toisesta Aadamista, Jeesuksesta, joka oli tuleva. 1 Korinttolais 15:45 sanoo, onhan kirjoitettu, ensimmäisestä ihmisestä Aadamista tuli elävä sielu, viimeisestä Aadamista tuli eläväksi tekevä henki. Ensimmäisenä ei siis ollut hengellinen, vaan sielullinen, vasta sitten tulee hengellinen. Ja 1 Korinttolaiskirje 15:22-24 sanoo, sillä niin kuin kaikki kuolevat Aadamissa, niin myös kaikki tehdään eläviksi Kristuksessa. Kuolema Aadamissa, elämä Kristuksessa. Jokainen vuorollaan esikoisena Kristus ja sitten Kristuksen omat hänen tulemuksessaan.
Sitten tulee loppu, kun hän luovuttaa valtakunnan Jumalan ja Isän haltuun kukistettuaan kaiken hallituksen ja kaiken vallan ja voiman. Jae 15. Rikkomus ei kuitenkaan ole verrattavissa armolahjaan. Joskin yhden ihmisen rikkomuksen tähden monet ovat kuolleet, niin paljon enemmän ovat Jumalan armo ja lahja tulleet runsaina monien osaksi yhden ihmisen Jeesuksen Kristuksen armosta. Aadamin rikkomusta ei voi verrata Jumalan armolahjaan. Rikkomus, Jumalan armolahja, joka tulee Jeesuksen Kristuksen armosta. Aadamin syntiä ei voi verrata lahjaa. Rikkomusten tähden monet ovat kuolleet, kun taas Jumalan armo ja rakkauden, kun taas Jumalan armon ja rakkauden kautta monien osaksi. Rikkomusta ja Jumalan armoa ja lahjaa ei voi mitenkään verrata. Niitä ei voi mitenkään verrata. Ei voi verrata. Tytärtä voi verrata jo äitiä, poikaa, isää. Vaimoa ei saisi verrata omaa äitiä. Mutta joskus niitä verrataan. Mutta rikkomusta ja Jumalan armoa ei voi mitenkään verrata. Käsitämmekö me Jumalan suuruuden hänen armossaan ja lahjassaan meidän elämästä? Kysyn itseltäni sitä, että käsitänkö minä sitä? En monesti käsitä ja sittenkö Jumala saa sitä, saa koskettaa ja avata Pyhän Henkensä kautta, niin tulee kerskausta ja iloa ja riemua koko sydämestä. Ja 16. Eikä sitä, mikä tuli yhden synnintekijän kautta, ole verrattavissa tähän lahjaan. Sillä yhden ihmisen tekoa seurasi kadotustuomio, mutta armolahja tuli vanhurskautukseksi monista rikkomuksista. Synti ja Jumalan armo on täysin vastakkain aseteltu. Niin kaukana kuin itä on lännestä. Niitä ei voi verrata mitenkään toisinsa. Synti johtaa kadotustuomioon. Armolahja johtaa syyttömäksi eräänä päivänä Jeesuksen tuomari edessä. Kun jatkamme tällä tiellä Jeesuksen omina loppuun asti. Aadamin tekoa seurasi kadotustuomio. Mikä on kadotustuomio? Lopullinen kuolema, ero Jumalasta iankaikkisesti. Ja en käy sitä nyt avaamaan sitä, mitä se kadotustuomio, ero Jumalasta, mitä se, ei se ole vain odottelua jossain huoneessa, vaan se on jotain järisyttävää, järkyttävää, kauhistuttavaa olla erossa Jumalasta iankaikkisesti. Jae 17. Jos siis yhden ihmisen rikkomuksen tähden kuolema on hallinnut yhden kautta, niin paljon ennemmin ne, jotka saavat armon ja vanhurskauden runsaan lahjan, tulevat hallitsemaan elämässä yhden Jeesuksen Kristuksen kautta. Ne, me, sinä, minä, jotka seuraamme Herraa, uskomme häneen, saamme armon, vanhurskauden, runsaan lahjan, ei mitään pikkusta lahja, vaan runsas lahja. Ja tullaan eräänä päivänä hallitsemaan Kristuksen kanssa iankaikkisuudessa. Aadamin rikkomuksen tähden kuolema on hallinnut. Ja mitä se tarkoittaa tänään? Ihmiset, jotka eivät usko Jeesuksen, eivät seuraa Jeesusta. Sitten Raamatussa on elämän ja kuoleman laki. Roomalaiskirje 8:2 sanoo, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista.
on kuolemanlaki ja on elämänlaki. Jeesuksella on elämänlaki. Meissä on elämää. Se on pyhässä hengessä todellista, voimallista, joka kantaa meitä. Se on elämän laki. Se on Kristuksen laki. Elämä. Kristus on elämää. Roomalaiskirje 6.22 sanoo, mutta nyt kun te olette synnistä vapautettuja, teistä on tullut Jumalan palvelijoita, teidän hedelmänne on pyhitys ja sen loppu on iankaikkinen elämä. Ensin vapautus, täysin vapaaksi kaikesta, ihan kaikesta, synnit anteeksi, rauha sydämeen. Sen jälkeen pyhityselämä alkaa, aletaan tekemään, kasvamaan Kristuksessa ja loppu on iankaikkinen elämä. Voiko parempaa ohjelmaa, elämää, tulevaisuutta kenenkään kalenteriin piirtää? Kuolema on hallinnut yhden ihmisen kautta niin paljon ennemmin ne, jotka saavat armon vanhurskauden. Me, sinä, minä, olemme saaneet armon vanhurskauden seurata. Jakeet 18-20. Niin kuin siis yhden ihmisen rikkomus on koitunut kaikille ihmisille kadotustuomioksi, niin myös yhden ihmisen vanhurskauden teko koituu kaikille ihmisille elämän vanhurskauttamiseksi. Niin kuin yhden ihmisen tottelemattomuuden vuoksi monet ovat tulleet syntisiksi, niin myös yhden ihmisen kuuliaisuuden ansiosta monet tulevat vanhurskaiksi. Laki kuitenkin tuli väliin, jotta rikkomus tulisi suureksi. Mutta missä synti on tullut suureksi, siellä on armo tullut ylenpalttiseksi. Rikkomuksesta kadotustuomio vai Jeesuksen vanhurskauden teosta edestämme elämän vanhurskauttamiseksi, eli pelastukseen. Valinta on meillä. Tai me olemme valinnat tehneet, me halutaan seurata Herraa. Mutta tätä valintaa tarjotaan koko ajan, koko ihmiskunnalle. Evankeliumi tulee levittämään vielä kaikille ja kysymykseksi kaikille, mitä haluat, kumpi on sinun valintasi. Ja 19. Aadamin tottelemattomuudesta syntiin ja Jeesuksen kuuliaisuudesta syyttömäksi Jumalan edessä. Ihminen ei onnistunut elämään synnitöntä elämää. 1 Mooses 6:5. Mutta Herra näki, että ihmisen pahuus oli suuri maan päällä, ja että kaikki hänen sydämensä ajatukset ja taipumukset olivat kaiken aikaa ainoastaan pahat. Silloin Herra katui, että oli tehnyt ihmiset maan päälle, ja hänen sydämensä tuli murheelliseksi. Paavali aivan kuin kertaa tässä luvussa tulee uudestaan ja uudestaan. Se on aivan niin kuin kaksiteräinen miekka. Se Paavali haluaa terottaa tätä asiaa meille. Syntiä, kuolemaa ja Kristuksessa synnit anteeksi ja todellinen elämä. Yhteys Jumala. Niin kuin Noan aikana tuli vedenpaisumus. Ihmisen syntisyys oli niin suuri, että Jumala halusi tuhota koko ihmiskunnan, mutta säästi Noan perheineen. Sitten tuli ihmisten ylpeys ja alettiin rakentaa tornia ylös taivaaseen. Ja Jumala joutui hajottaa, antaa kielet, että ihmiset hajotettiin. Mutta Jumala tuli itse Kristuksessa alas. Ja 20. Laki kuitenkin tuli väliin, jotta rikkomus tulisi suureksi. Mutta missä synti on tullut suureksi, siellä on armo tullut ylenpalttiseksi. Psalmi 40:13 sanoo, onnettomuudet,
ovat saartaneet minut, niitä on määrättömästi. Syntini ovat ottaneet minut kiinni. Kaikkia en voi edes nähdä, sillä niitä on enemmän kuin hiuksia päässäni. Rohkeuteni on poissa. Ensimmäinen korinttolaiskirje 15.56. Kuoleman pistin on synti ja synnin voiman laki. Laki ei tullut korjaamaan ihmisen rikkomusta. Laki ei tullut korjaamaan sitä, vaan vahvistamaan rikkomukseen suureksi. Se tuli oikein väliin sinne, että se erottaa niin kuin tämä kaksiteräinen miekka. Kuoleman ja elämän. Synnin ja pelastukseen. Synnin ja anteeksi saamisen. Jeesuksessa. Laki tuli tekemään tämä. Ja jae 21. Että niin kuin synti on hallinnut kuolemassa, samoin armokin hallitsisi vanhurskauden kautta iankaikkiseksi elämäksi Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä, että me saadaan elää tämä sana todeksi, oikein painaa sydämiimme ja pyytää, että sinä johdatat näissä kaikissa asioissa. Niin, että sinä saat valasta pyhähenkesi kautta meidän elämäämme, että me ymmärtäisimme, kuinka rakas sinä olet ja kuinka paljon sinä rakastat meitä, kun me käännymme sinun puoleesi, kysymme sinulta asioita elämässämme ja sinä vastaat meille sinun tahtomallasi tavalla, sinun vastauksesi on parasta meille. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä pelastuksesta, armostasi, ristin työstä. Siitä, että me saamme kuolla itsessämme, tulla ristille sinun kanssasi ja myöskin elää. Haudata lihamme. Nousta ja elää ylösnousemuselämää sinun kanssasi, pyhähengen kautta.